ihan yllätys oli, mutta Herran kunniaksi voi aina sanoa jotakin. Mulla on ollut 2 vuotta sitten semmoinen paha ruusu selässä ja sitten se tulee aina uudestaan. Se on tosi kivulias. Ja siihen saisi Pihlajalinnasta, minä kyselin, niin 200 maksas piikki ja puolen vuoden päästä taas 200. Sitten minä Herralle, että en ole rahoja semmoiseen laittaa, että sä oot kuitenkin vienyt ristille meidän sairaudet ja voit parantaa. Sitten me menin päivärukouspaikkaan keskiviikkona hellariin ja sinne tuli sitten rouva just päivystykseen ja sanoi, että hän on ruusu kaulassa. Niin mietin sitten, että niin mullakin, että mulla on ollut jo 2 vuotta kohta eikä se ole parantunut. Ja no sitä sitten siellä rukoiltiin. Ja sitten me tulin kotiin ja aloin sitten möykkäämään Herralle oikein ääneen kailotin, kun mä olin yksin, että Jeesus kosketa ja parannu minua, että mä en kestä tätä kipua. Se on tosi innokasta. Mä oon koko ajan tämmöinen, niin kuin mulla olisi kirppuja, kun mua sattuu. Niin Herra vastasi mulle, että sinä olet vapaa vaivastasi ja sen jälkeen mä en kokenut mitään. Amen. Ja mä uskon siihen, että Herra kosketti. Ja tietenkin, että me rukoiltiin sitä seurakunnassakin, mutta sitten minä malttamattomana. Sitten se on niin helppo, kun yksin kotona, niin Jeesukselle voi puhua ihan. Ja joskus kiljuakin. Mutta tälleen, että me Herra parantaa kuitenkin. Tänäkin päivänä vielä. Amen. Shalom. On niin ihana olla täällä teidän kanssanne. Ja on ollut, että melko pitkä, kun mä viimeksi pääsin Arton kanssa kokouksessa, että työni takia, että moni viikonloppu on kiinni, mutta Herra heti on antanut tänä aamuna tai iltapäivänä, että niinku rukouksen aikana sai kokea, että Pyhän Hengen ihmeellinen voima, joka niinku sai virvottaa niinku ihan koko mun olemus, että mä ajattelen, että miksi, että Herra, että joskus tuntuu, että niinku sinä olet niin kaukana ja minä olen niin poikki. Ja jotenkin, että nousi, että sydämessäni semmoinen rohkaisuajatus ja rohkaisusana, että Herra ei koskaan, että niinku lähden, että Jumalan rakkaus, että niinku ei koskaan lähden. Kun monesti, että me mietitään, että niinku rakkaus on niinku semmoisen niinku suhde, että niinku mies ja nainen rakkaus on niin, että se tulee vaan parempia päiviä, on huonompia päiviä, joskus, että niinku rakastaa enemmän, joskus, että niinku vihaisuuden, mutta se rakkaus, mikä meillä on niinku Jumalan kanssa, se on liitto, se on pysyvä, että siis vaikka, että niinku me olisimme, että niinku kun me olemme syntisiä, vaikka meissä ei olisi, että niinku voimaa, me olisimme, että ihan poikki, että Jumala ei koskaan lähde. Mä oon töissä, että niinku sellaiseen kuntoutuspaikkaan, missä mä näen tosi paljon rikkinäisiä ihmisiä ja rikkinäisiä uskovaisia nuorikin ihmisiä, joka on niinku lankenut, että niinku huume ja alkoholi syntiä. Ja sitten ne tulee siellä, että kuntoutuksia monesti, että niinku heillä nousee kysymys, että ehkä nyt, että niinku, kun mä oon ollut niin syntinen, että Herra on niinku mua hylkännyt. Ja ne on oikeasti, että murtuneet, kun ne luulee, että niinku Herra menee niinku siis kaukana, että jos ei me olla täydellisiä. Mutta me ei tarvita, niinku, ja tämä niinku se voimastettu kun rukoiltiin, että me ei tarvita olla täydellisiä. Me saamme olla oma itsen ja aito sydämme, että Jumalan kohti. Ja anon aina, että niinku meidän lähellä, varsinkin jos meillä on niinku vaikea aika. Ja täällä just, että romalaiskirje 8:3:8 ja 3:9, se vahvistaa siitä sanomalla, että sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, ei enkeli eikä henkivalla, ei nykyiset eikä tulevaiset, ei voima, ei korkeus eikä syvyys, eikä mikään muu luoto voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, jonka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Amen. Ja Jesaja 5:4 ja 10 sanoo, vaikka vuoreen väistyisivät ja kukkula horjuisivat, minun armoni ei sinusta väisty, eikä minun rauhan liittoni horjuu, sanoo Herra, sinun armahtajasi. Niin, mä haluaisin, että jakaa, että tämä on semmoinen lyhyt ajatus siihen, että Herra on vahvistanut mua, että juuri silloin, kun mä oon luullut oma ajatukseen, että on ollut kaukana. Ja vahvistanut, että siitä sanomalla, että niin kuin Serena, että mä oon aina täällä ja haluan nostaa sua ja haluan rakastaa sua huolimatta
huolimatta, että jos ei niin kuin aina mene niin hyvin. Mutta tämä mä haluaisin, että jakaa että teille ja sitten olen iloinen olla täällä ja mä menen nyt istumaan ja kuuntelemaan, mikä Eero on antanut, että Arto sydämen. Amen. Voinko mä ottaa tämän mikrofonin? Joo. Mä voin sitten vähän liikkua. Joo. Tää on liikkumisen vapaus. Kyllä. Ei tarvitse olla Tää on tänne. vapaa seurakunta. Ei tarvitse olla tänne pönttöön sidottu. Ei. Vapaus vallitko. Joo. Missä Herran henki on, silloin vapaus, eikö niin? Oikein rukoilen tässä tilaisuuden alussa, että todella Herran henki saisi vaikuttaa tässä tilaisuudessa. Me ollaan tultu tänne tähän tilaisuuteen Jeesuksen Kristuksen nimessä ja jokaisella meillä on eri haasteet, eri ongelmat, mutta tiedätkö, Jumalalle kaikki on mahdollista. Hän tietää tasan tarkkaan meidän ongelmat, meidän haasteemme ja hän on kykenevä joka ikistä auttamaan. Ja kun me julistetaan evankeliumia, niin ihme tapahtuu joka kerta. Tulevaisuus ja toivo syttyy sisäiseen maailmaan. Meidän sydämen silmät avautuu ja me nähdään se toivo, jonka Jumala antaa meidän elämään. Kun meillä on Jumala meidän puolellamme, niin kuka voi olla meitä vastaan? Sana sanoo, että kukaan, ei mikään voima, niin kuin me luettiin tästä roomalaiskirjeen kohdasta, joka on yksi mun suosikki Raamatun kohtia. Ja haluan lukea tästä psalmista 34, 2 jaetta. Täällä sanotaan psalmi 34 ja 19 eteenpäin tällä tavalla. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän, ja hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Monet ahdistukset kohtaavat vanhurskasta, mutta Herra pelastaa hänet niistä kaikesta. Ja vaikka tänään sulla olisi särkynyt sydän ja murtunut mieli, niin tiedä silloin se on tae siitä, että Jumala on sua lähellä. Jumala haluaa auttaa ja Jumalalla on hyvä tahto ihmisiä kohtaan. Ja nyt kun tänään me julistamme Jumalan sanaa, niin meidän tulee muistaa se, että me julistamme evankeliumia. Eli hyvää sanomaa, hyvää uutista. Se olisi aika ikävä homma, kun joutuisi huonoa uutista täältä julistaa. Että tiedättekö, asiat on tosi huonosti, kenelläkään ei ole mitään toivoa, ei ole tulevaisuutta, vaan tämä on ilosanoma. Kun ne enkelitkin ilmestyi sinne kedolle ja sanon paimenille tällä tavalla, että hei, älkää peljätkö, että hei, me ilmoitamme teille hyvän sanoman, ilouutisen kaikille kansolle. Suomalaisille ja afrikkalaisille ja pakistanilaisille, kaikille kansolle. Ja ollaan saatu Serenan kanssa käydä monessa maassa julistamassa tätä toivon sanomaa, ilosanomaa. Ja tänään asia, joka on sydämellä, on hyvin yksinkertainen, mutta monesti tämä menee meiltä ohitse. Ja mikä mun sydämellä on tämä, että Jumalan rakkauden kokemus saa meidät toimiviksi. Täytyy muistaa, että evankeliumi on rakkauden sanoma. Niin paljon Isä Jumala rakasti tätä maailmaa, että lähetti ainokaisen poikansa pelastamaan tätä maailmaa. Jeesus ei tullut tuomitsemaan tätä maailmaa, vaan hän tuli pelastamaan tämän maailman. Hänen rakkautensa vuoksi hän kuoli Golgatan ristillä, sovitti meidän syntimme. Tämä on rakkauden sanoma. Ja kun me saadaan kosketus rakkauden sanomasta, niin silloin me tullaan toimiviksi. Ollaan me sitten missä tahansa haasteissa, tai ongelmissa, tai taisteluissa. Mutta kun me saadaan kosketus Jumalan rakkaudesta, niin me tullaan toimiviksi. Ja mikään muu ei saa meitä toimivaksi. Ja sen takia Jumala on sanaan kirjoittanutkin tällä tavalla, että hei, menkää kaikkeen maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luodulle. Että he saisivat kuulla tämän rakkauden sanoman, että he voisivat tulla toimivaksi, että he voisivat pelastua, että he saisivat tulevaisuuden ja toivon. Jeesus ei tullut tuomitsemaan tätä maailmaa. Sana sanoo näin, vaan hän tuli pelastamaan tämän maailman. Meistä kaikki ansaitsisi tuomio. Kukaan meistä ei ansaitse pelastusta. Jos kysyy nyt tämmöisen tilastokyselyn teiltä, niin kuinka moni on tehnyt elämässään syntiä, niin käsi ylös. Ja pienikin valhe on syntiä. Jokainen meistä on syntiä tehnyt, jokainen on Jumalan kirkkautta vailla. Kukaan meistä ei ansaitse pelastua, mutta sen takia juuri Isä lähetti Jeesuksen Kristuksen. Ja Jeesus vuodatti verensä, hän kuoli meidän syntien puolesta, että me saataisiin anteeksi meidän syntimme. Me saataisiin iankaikkinen elämä, tulevaisuus ja toivo. Eikö ole mahtava sanoma? Ja tämä sanoma meidän tulisi kuulla. Jeesuksen aikaan variseukset myös julisti Jumalan sanaa. He julisti uskonnollista sanomaa. Ja kun ihmiset kuulivat tuon sanoman, niin he tulivat ahdistuneiksi. He tulivat hätääntyneiksi, eikä he tiennyt, että miten voi pelastua, että pitää yrittää enemmän, pitää tehdä enemmän.
Ja tämmöinen uskonnollinen sanoma, niin se ei saa meitä toimivaksi. Vain evankeliumi saa meidän toimivaksi. Ja Jeesus kehotti meitä julistamaan juuri tämän sanoman kaikkeen maailmaan. Evankeliumin, ilouutisen. Ja tänään rukoilen, että meidän hengelliset korvat voisivat aveta kuulemaan Jumalan sanan sillä tavalla, kun se on kirjoitettu. Kun mä mietin evankeliumia, niin tiedättekö mitä? Täytyy rehellisesti sanoa, että musta se tuntuu liian hyvältä olla se totta. Mutta totta se on silti. Vaan tässä voi olla näin, että ilman hintaa ei tarvitse maksaa mitään, ei voi lisätä mitään tekoja. Ilman hintaa voi ottaa vastaan pelastuksen ja Jumala haluaa pelastaa ja hän tekee kaiken meidän puolestamme. Hän antaa voiman voimattomalle, hän antaa kaiken. Että voiko se olla nyt näin hyvää? Ja sitten, että voiko evankeliumi olla niin hyvä, että ihmeet ja merkit seuraavat julistettua sanaa? Sekin on niin mahtava Raamatun lupaus, koska se olisi nyt suuri ihme, jos ei mitään ihmettä tapahtuisi tässä tilaisuudessa. Koska silloin meillä olisi ristiriita Jumalan sanan kanssa. Jumalan sana vaikuttaa tässäkin tilaisuudessa ja ihmeitä tapahtuu. Monenlaisia ihmeitä. Ja sekin on ihme, kun ihmisen sydämen silmät avautuu näkemään evankeliumin kirkkauden. Se on suuri ihme, koska me ollaan sokeassa tilassa syntiin lankeemuksen vuoksi. Me ollaan sokeassa tilassa monesti sen vuoksi, koska sieluvihojen saatana himmentää meidän näkökenttä niin, että me nähdään vain ongelmia. Mutta tänään tässä tilaisuudessa Jumalan pyhä henki liikkuu ja avaa meidän sydämen silmät niin, että me saadaan nähdä tulevaisuus ja toivo. Me saadaan nähdä evankeliumin kirkkaus ja me saadaan ymmärtää sisäisessä maailmassa, että tämä on ilosanoma ilman hintaa. Halleluja. Ja tässä alkaa heti innostua. Oletteko te yhtään innostuneet? Suomalaiset on niin hankala yleisö, kun katsoo vaikka miten tarkkaan, niin se on aina niin kuin kivikasvosta porukkaa, ei oikein osaa lukea, että uppoako sana vai ei. Mutta totta kai tämä evankeliumi, se resonoi luontaisesti jokaisen meihin. Se täyttää meidän sydämen niin kuin ne toiveet ja kaipuun. Silloin meillä kaikki naksahtaa kohdalleen. Pelko pakenee. Jumalan rakkaus karkoittaa kaiken pelon tämän sanoman kautta. Amen. Ja silloin ihminen pääsee vapaaksi. Hän pääsee kiinni elämään. Armosta. Ja tämä kaikki on armosta. Kukaan ei ansaitse. Armo ei voi ansaita. Se on Jumalan rakkaudesta, Jumalan armosta annettu tämä sanoma, pelastussanoma meille ihmisille. Ja me saadaan julistaa sitä täällä Haminassa. Asiat ei voisi olla oikein paljon paremmin. Eihän. Me saadaan olla osallisia siitä, mitä Jeesus Kristus teki meidän puolestamme. Nyt Matteuksen evankeliumi 11 ja 15. Siellä sanotaan tällä tavalla, tosi yksinkertaisesti. Jolla on korvat, se kuulkoon. Niin nyt tilastokysely taas. Kenellä on korvat? Käsi ylös, käsi alas. Sitten kenellä ei ole korvia? Nyt ollaan ainakin varmistettu, että kaikilla on korvat. Eli nyt kaikilla on korvat, niin kuunnelkoon. Kuulkoon. Ja se ei ole aina yksinkertaista. Monesti, kun me ollaan tässä syntiin lankeennessa tilassa, niin me ei kuulla oikealla tavalla. Meidän tulee kuulla hengellisillä korvilla tämä ilosanoma, evankeliumi. Ja silloin me voidaan hyvin. Ja nyt saanko kertoa teille opettavaisen tarinan pohjalaista metsurista? Niin, tiedättekö, meitä on täällä monta pohjalaista meitä täällä on. 1, 2, käsi pystyy pohjalaista. Niin, no, Riina on totta, 3. Meitä on joka puolella aina jonkinlainen prosentti. Pohjalaiset on eksynyt joka paikkaan. Niin, tämmöinen pohjalainen metsuri, siihen aikaan kun tuli moottorisahat, niin oli siirtymässä pois siitä pokasahasta moottorisahan. Ja tämä vanha metsuri oli tehnyt vuosikymmeniä metsurin töitä ja hän meni sitten sinne rautakauppaan ja sanoi, että nyt pitäisi saada se uusi saha, mikä se on se moottorisaha. Ja se myyjä sanoi, että joo, että tämä onkin kuule kova peli. Ja se myyjä kysyi, että montako tukkia olet kaatanut sillä pokasahalla päivässä. Niin sen vanha metsuri sanoi, että 10 hän saa kaadettua sillä pokasahalla. Se otti sen sahan ja sanoi, että tällä kaatuu 30. Tämä on niin kova peli. Ja sitten se myyjä sanoi, että anna kun mä selitän vähän käyttöohjeita. Ja se vanha metsuri sanoi, että minun ei tarvitse mitään käyttöohjeita kuunnella. Että mä oon vuosikymmeniä tehnyt metsurihommia, että älä poika rupea opettamaan mua. Että kyllä mä tiedän, että mitä sahalla tehdään. Ja lähti kaupasta pihalle. Ja sitten seuraavana päivänä se vanha metsuri tuli takaisin sinne rautakauppaan. Toisen sahan ja laittoi siihen pöydälle, että mun täytyy palauttaa tää saha, että tälle ei tee yhtään mitään. Ja se myyjä sanoi, että no mikä siinä nyt on vikana, että no sanoi, että kun tällä sahalla ei kaatunut kuin 5 tukkia eilen.
että pokasahallakin menee 10, että ei tällä mitään tee. Ja se myyjä ihmetteli asiaa, otti sen sahan siihen pöydälle ja otti sitä käynnistysnarusta kiinni ja vetäisi sen käyntiä, kaasutteli, että brum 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 brum. Ja se vanha metsuri kysyi, että no mikäs ääni toi on? Se oli siellä sahailu vanhaan tyyliin, vähän niin kuin pokasahalla. Ajattele, kun oli käyttöohjeet mennyt ohite, niin tuli paljon lisävaivaa, eikö niin? Ja monesti kun me ollaan kokouksessa ja me kuullaan Jumalan sanaa, niin meillä on vähän sama tilanne, että mä ajattelen, että kyllä minä tiedän itse paremmin, kuinka tehdään asiat tässä elämässä. Ja menee ne Jumalan käyttöohjeet ikään kuin ohitse. Ja rukoilen oikein, että tässä tilaisuudessa meillä olisi korvat kuulla. Ja jokainen meistä voisi tuoreella tavalla tänään vastaanottaa evankeliumin voiman ja kirkkauden sisäiseen maailmaan, että sinne tulisi rauha, tulevaisuus ja toivo, että kaikki myrskyt jäisivät tähän kokoukseen ja kaikki mielen sekamelska, että Jumala pääsisi vaikuttamaan meissä sillä tavalla, että tulevaisuus ja toivo syttyisi tänne sisäiseen maailmaan, koska sen tämä sana tekee. Tämä sana, evankeliumi, se tuo tulevaisuuden ja toivon. Ja tämä on varma sana. Raamatussa Jeesus vakuuttaa, että hän ei koskaan hylkää ketään. Hän ei jätä kesken aloittamaansa työtä. Ja kuka on tullut Jeesuksen luo, ei voi tulla itse sinne. Jumala itse on vetänyt hänet luokseen. Ja kun hän on kerran aloittanut sen työn, niin hän vie sen päätökseen. Ja tänäänkin jotakin työtä tapahtuu. Jumala korjaa meidän sisäistä maailmaa. Hän hoitaa meitä. Hän auttaa meitä eteenpäin. Matteus 13:43. Silloin vanhurskaat loistavat isänsä valtakunnassa niin kuin aurinko. Jolla on korvat, se kuulkoon. Eli Jumalan sana on täynnä ihmeellisiä lupauksia. Ja kenellä on korvat, se kuulkoon. Monelta menee ohitse Jumalan sanan ihmeelliset lupaukset ja vakuutukset siitä, kuinka Jumala todella haluaa pelastaa meidät ja paras on vasta edessäpäin, eikö niin? Ja nyt muistan, kun oltiin mopo-iässä siellä Etelä-Pohjanmaalla ja sitten se oli vuonna 1995, koska Suomi oli voittanut jääkiekon maailmanmestaruuden ja vielä Ruotsia vastaan. Se oli ensimmäinen maailmanmestaruus vuonna 1995 ja keräännyttiin mopopoikien kanssa porukalla ja juteltiin jääkiekosta. Tämä oli se mahtava juttu, että Suomi voitti loppuottelussa vielä Ruotsia. Suomi on nyt maailmanmestari. Siinä oli kaverin pikkuveli, joka koko ajan kuunteli ja se nyökkäili ja seurasi sitä, mitä me puhuttiin. Ja sitten kun me oltiin puhuttu jonkun aikaa, monta minuuttia jääkiekosta, niin yhtäkkiä se pikkuveli sanoo väliin tällä tavalla, että minullakin on iän tulehdus. Mä ajattelin, että miten kun se niinku kuunteli ja se nyökkäili, ja sitten kun tuli sen vuoro puhua, niin se, että minullakin on iän tulehdus. Mä ajattelin, että mistä sä luulet, että me puhutaan jostakin hammaslääkärin reissusta poikien kanssa, että oli siellä ja hammaslääkäri porastuu hammasta. Mä ajattelin, mitä se oikein kuuli. Se oli siellä vähän niin kuin, että se tuntui, että se kuuntelee, mutta sitä meni kaikki ohi. Ja Jumala varjelkoon meidät tänään, että evankeliumi ei menisi meiltä ohitte, vaan todella me saatais kuulla, mitä henki sanoo. Me saatais kuulla evankeliumin ilosanoma. Ja silloin kun me kuullaan tämä, silloin me ruvetaan voimaan hyvin. Meidän sisäinen maailma on tasapainossa. Ja kuinka monessa Raamatun kohdassa puhutaan kuulemisesta. Markus 8 ja 19. Silmät teillä on, ettekö näe, ja korvat teillä on, ettekö kuule ja ettekö muista. Eli Jumalakin tietää, että meiltä menee monesti ohitse se, mikä on tärkeintä. Mutta tänään keskitytään tähän Jumalan sanaan. Otetaan tuoreella tavalla tämä evankeliumin ilmoitus vastaan, koska tämä on meille annettu ilosanoma. Luukas 8 ja 8. Täällä puhutaan Jumalan sanan vaikutuksesta. Jumalan sana on niin kuin siemen, joka laitetaan maaperään. Ja täällä sanotaan tällä tavalla. Ja osa siemenistä putosi hyvään maahan ja kasvoi ja teki 100-kertaisen hedelmän. Tämän sanottuaan hän lausui suurella äänellä, jolla on korvat kuulla, se kuulkoon. Ehkä Jeesus painotti sitä, että hei nyt, teillä on korvat, kuunnelkaa. Ja mitä se tarkoittaa? Meillä kaikilla on korvat. Niin Jeesus yritti sanoa, että meillä kaikilla on kyky kuulla.
Meillä kaikilla on kyky ymmärtää. Meillä kaikilla on kyky uskoa. Meillä kaikilla on kyky päättää, kuinka me reagoimme Jumalan sanaan. Että tämä Jumalan sanan siemen saisi tulla meidän sydämen maaperään ja tuottaa 100-kertaisen sadon. Siitä on kyse. Että me todella otettaisiin se vastaan niin kuin lapsi. Että me halutaan, että Herra, mä haluan ottaa vastaan, mä haluan ymmärtää tämän, auta mua. Ja silloin se sana tulee tuoreella tavalla tänne meidän sisäiseen maailmaan. Jesaja 55 ja 1. Kuulkaa kaikki janovaiset. Kuinka moni meistä on janovainen Jumalan puolella? Tehdään taas tätä tilastotutkimusta. Eikä me kaikki ole. Tulkaa veden ääreen. Tekin, joilla ei ole rahaa. Tulkaa, ostakaa ja syökää. Tulkaa, ostakaa ilman rahatta, ilman hinnatta viiniä ja maitoa. Miksi annatte rahan siitä, mikä ei ole leipää? Ja työnne ansion siitä, mikä ei ravitse. Kuulkaa minua, niin te saatte syödä hyvää. Ja teidän sielunne virvoittuu lihavuuden ääressä. Kallistakaa korvanne ja tulkaa minun tyköni. Taas sanotaan, kuulkaa, niin teidän sielunne saa elää. Ja minä teen teidän kanssanne iankaikkisen liiton. Annan lujat Daavidin arvon. Elikkä nyt Jumalan sana kuvailee sitä, mitä Jeesus teki meidän puolestamme. Hän haluaa antaa meille pelastuksen ilman hintaa, ilman hinnan maksua, ilmatteeksi. Tulkaa Herran luokseen, teidän sielunne virvoittuu lihavuuden ääressä. Ja oikein sana sanoo tällä lailla, että miksi annatte rahanne siitä, mikä ei leipää, ja työnne ansion siitä, mikä ei ravitse. Kuinka paljon me tehdään ylimääräisiä asioita, semmoisia asioita, mitkä ei kannakaan sitä iankaikkista hedelmää, mikä ei auta meidän sisäistä maailmaa. Mutta tänään, jos me vaan kallistetaan korvamme, jos me halutaan kuulla evankeliumin ilouutinen, niin silloin me voidaan todella hyvin. Silloin tämä sanoman voima tulee meidän sisäiseen maailmaan ja alkaa vaikuttamaan. Roomalaiskirja 1.16 vakuuttaa meille, että evankeliumissa on Jumalan voima jokaiselle, joka uskoo. Eli nyt ei ole ketään sellaista, joka jäisi ikään kuin voimattomaksi, että voi minä voimaton, vaan evankeliumissa on tänään sinulle voima, kun sinä uskot tähän sanomaan. Ja silloin sisäisen maailman asiat asettuu tasapainoon, tulee rauha sydämeen ja elävä vesi. Siellä kuvaillaan Raamattussa Pyhää Henkeä elävänä vetenä, kuinka se virvoittaa meidän sisäisen maailman. Ja Pyhä Henki tässä hetkessä liikkuu sydämeltä sydämelle, virvoittaen meidän sisäistä maailmaa. Eikä meidän tarvitse maksaa jotakin hintaa. Ei ole kyse siitä, että joku, joka on vähän paremmin onnistunut, voisi vastaanottaa tämän voiman. Vaan tämä kuuluu jokaiselle ilman hintaa. Sanotaan, että hei, kallistakaa korvanne, tulkaa minun luokseni, teidän sielunne saa elää. Te saatte virvoittua. Tosi yksinkertainen asia. Nyt jokainen voi sydämessään avautua Jumalan puolelle, että Herra, tässä minä olen. Virvoita minun sieluni. Herra, anna minun sydämeeni rauha. Herra, anna minulle viisautta ja voimaa mennä eteenpäin. Ja hän antaa sitä jokaiselle ilman hintaa, ilman meidän suorituksia ja meidän osaamista. Tämä sanoma kuuluu jokaiselle. Ja muistan, kun asuttiin vielä Etelä-Pohjanmaalla, niin mulle tuli tosi ikävä vaiva. Mulla meni korva täysin tukkoon. Mulla on tapahtunut se muutamia kertoja elämässäni, niin tuli niinku korvatukos. Semmoinen, tiedätkö, korvassa tarpeeksi pahaa, niin se menee aivan tukkoon. Ja sitten mulla oli vielä niinku saarnavuoro. Ja se tuntui tosi pahalta, kun onko kellään ollut korvatukossa? No, melkein kaikki tietää, miten pahalta se kuulostaa, kun laittaa vaikka sormen toiselle korvalle, niin se oma ääni kuulostaa tosi erikoiselta. On tosi vaikea puhua, ei pysty mennä saarnaamaan, kun se ääni kaikuu pään sisässä. Ja kun se korva oli tukossa, että mun on pakko saada se nyt auki, että mä pääsen sinne kokoukseen saarnaamaan. Ja sitten mä otin näitä vanupuikkoja ja mä niillä oikein työnsin ja painoja ja yritin pyöritellä ja ei se auttanut yhtään, kuului vaan niin kuin rusahduksia korvasta. Ja sitten mä ajattelin, että
mä yritän tehdä sinne jollakin semmoisen pienen reijän, että mä saisin sen korva auki, että mä otin hammastikun ja mä yritin varovasti löytää semmoista rakoa, että se pikkusen aukeisi. Ja Serena tuli paikan päälle sitten, sanoi, että mitä sä oikein teet, että sä puhkot sun tärykalvot ja kohta sulle tulee joku korvavaurio. Serena opiskeli silloin lähihoitajaksi ja sanoi, että hän tietää just, että miten tukkaantunut korva pitää aukesta. Se pitää huudella puhtaaksi. Mutta miten se millään huuhtelemaan lähtee, jos mä oon vanupuikon työntänyt niin syvälle kuin pystyy ja yrittänyt sitä aukasta, että miten se nyt lähtisi jollakin huuhtelemalla. Ja hän sanoi, että kyllä se lähtee, että hän niin selittää. Sanoi, että laita se pää niin kallelleen, missä on se tukkoitunut korva, niin tällä lailla alaspäin. Ja sitten pyyhe tähän olalle. Ja sitten ottaa semmoinen lääkeruisku. Ja sinne laitetaan haaleita vettä. Ja sitten se vaan puhalletaan sinne korvaan. Painetaan paineella, niin että se huuhtoutuu se korvatulo. Ja sitten Serena sitä opetti. Mä olin epäileväinen, että ei se varmasti lähde millään tommosella ruiskulla. Että ei sitä ole mitään apua. Ja sitten Serena ruiskautti sen korvaan, niin ei kuulunut kuin semmoisia rusahduksen ääniä. Toisen kertaan ei yhtään mitään tapahtunut. Sitten kolmannella kerralla, kun Serena rusautti sen, niin yhtäkkiä kuului niin kuin iso pamaus. Ja jotakin lähti pois sieltä. Ja mä ajattelin, hyvänen aika, että nyt korva aukesi. Ja oli talvi ja mä olin siinä tuvan pöydässä istuin, niin liikutin jalkaa lattialta, niin tiedättekö, kuuluu villasukan ääni. Se on vahinko, että en ole koskaan kuullut näin tarkkoja ääniä. Se on Serenallakin, että nyt löytyi selitys näille perheriidoille, että sä et koskaan kuuntele. En ole koskaan voinut kuunnella, kun mulla on ollut aina korva tukossa, että nyt se on vasta niin kuin auennut, että nyt kuuluu villasukan rahinakin lattialla. Ja nyt löytyi selitys siihen, että mulla on voinut aina kuulla, että on vähän ollut valikoilla kuulla sen takia, kun ei ole ollut kuulo kunnossa. Mutta ajattele, se lähti sillä lailla vaan huuhtelemalla se korva tukos. Ja rukoilen, että Jumala saisi käsitellä meidän hengellisiä korvia tällä tavalla, että kenelläkään ei olisi korvatukoksia, että tämä sana, ilosanoma, saisi upota sinun sydämeesi, vaikuttaa siellä, että sinä voisit vastaanottaa tänään ilosanoman evankeliumin sillä lailla, kun se on kirjoitettu, Jumalan rakkauden sanoman. Jeesus ei todella tullut sinua tuhoamaan, vaan pelastamaan sinut. Ja mikä ihana sanoma tämä onkaan. Paras on vasta edessä. Ja että Jumala todella vie aloittamassa työn päätökseen saakka. Nyt Jesaja 6. Sieltä löytyy Jesajan kutsumisnäky. Ja siellä Jumalan kolminaisuus keskustelee, että kenet me lähetämme, kuka lähtee puolestamme. Ja Jesaja kuuli tämän. Ja Jesaja sanoi, että tässä minä olen, lähetä minut. Jesajan kuulo oli kunnossa, hänen hengelliset korvansa oli auki. Ei siellä sanottu, että hei Jesaja, lähtisitkö sinä Jesaja? Vaan se oli Jumalan universaali puhe, että kuka lähtisi puolestamme, kenet me lähettäisimme. Ja tässäkin kokouksessa Jumala puhuu aivan samalla tavalla. Kuka lähtisi meidän puolestamme? Kenet me lähettäisimme? Eri elämän osa-alueille. Kaikilla on erilaiset ennalta valmistetut hyvät työt. Ja Jumala haluaisi meidät tästä kokouksesta lähettää nuihin hyvin askelin. Ja tänään meidän tulisi vastata, että Herra, tässä minä olen. Lähetä minut. Herra, tässä minä olen. Minä haluan kulkea sinun askelissasi. Ja oikein rukoin, että tämä saisi tapahtua. Kuinka moni täällä on valmis vastaamaan tähän Jesajan kutsuun, että tässä minä olen. Silloin Jumala vaikuttaa. Silloin Jumala vie meitä eteenpäin. Nyt nuori Samuel ja sitten vanha pappi Eeli, niin heillä oli tämmöinen tilanne, missä tuo Samuel kuuli yöllä, että hei, äänensä, että Samuel, ja hän ei tiedä, että mistä on kyse. Ja täällä 1. Samuelin kirja 3:9 sanotaan näin. Ja Eeli sanoi Samuelille, mene ja pane maata. Ja jos sinua vielä kutsutaan, niin sano, puhu Herra, palvelijasi kuulee. Eikö niin? Samuel meni ja pani maata sijaillensa. Niin Herra tuli ja seisoi ja huusi, niin kuin edellisilläkin kerroilla. Samuel! Samuel! Samuel vastasi, puhu, palvelijasi kuulee. Mitä tämä vanha pappi Eeli, mitä hän neuvoi tälle nuorelle Samuelille? Hän neuvoi tällä tavalla, että sano Jumalalle, että sinä haluat kuulla, eikö niin?
Se oli yksinkertainen ohje. Ja siellä Samuel odotti, hän oli valmiina vastaamaan, että puhu Herra, palvelijasi kuulee. Ja tänään rukoilen, että jokaisen meidän sydämellä olisi nämä samat sanat. Me voitaisiin sanoa Jumalalle, että puhu Herra, palvelijasi kuulee. Ja nyt vaikka mä julistan tätä sanomaa tosi yksinkertaisesti, niin tiedättekö, Pyhä Henki käyttää tätä sanomaa erikoisella tavalla. Pyhä Henki puhuu jokaisen ihmisen sydämellä eri tavalla. Pyhä Henki tekee oman saarnansa sinun sisäiseen maailmaan ja puhuu sinulle, niin että sä tiedät, että mitä sun pitää tehdä ja minne sun pitää mennä ja mikä on nyt se seuraava askel elämässä. Ja jos me kuullaan ne ohjeet ja tehdään niiden ohjeiden mukaan, niin voitto tulee. Hengellinen voitto tulee. Näin yksinkertaista on miten Jumala toimii. Roomalaiskirje 8.14 sanotaan näin. Sillä kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Jumala puhuu meille, Jumala kuljettaa meitä, Jumala johdattaa meitä. Raamattu sanoo, että Jeesus on hyvä paimen ja hänen lampaansa kuulevat hänen äänensä. Eikö niin? Ja tänään rukoilen, että tämä seurakunta täällä saisi olla hereillä ja saisi kuulla Jeesuksen äänen ja mennä, minne hyvä paimen johdattaa. Mulla oli tämmöinen erikoinen kokemus, kun asuttiin Espoossa, siellä Suvelassa, niin tiedättekö, yhtäkkiä tämmöinen hengellinen, tämmöinen sisäinen maailma alkoi menemään solmuun. Ihan vaan pienistä asioista, kun siellä meidän taloyhtiössä tehtiin remonttia. Ja sitten ne tuli aina 7, alkoi paukuttaa, Serenalla oli yövuoroa, se ei saanut nukuttua. Tuli sellainen kireä ilmapiiri, mä alkoikin niin ärsyttää se jatkuva paukutus, kun koko ajan revittiin jotakin ja paukutettiin. Mutta tuli sellainen kireä olo, oikein niin kuin sisäiseen maailmaan, että mitä nuo rakennusmiehet pitää joka aamu tulla herättää. Tänään olisin halunnut nukkua vähän pitempään. 7 alkoi taas paukutus ja oli semmoinen tosi kireä olo. Ja sitten mun piti katsastaa meidän se vanhempi Gospel First, tämä katutyöauto, vanha transporteri. Ja se oli aina niin kuin jännittävää, kun silloin oli ajettu siinä kohtaa joku 700 000 kilometriä. Ja mä aina niin kuin rukoilin, että rukouksen avulla mä ajan 1 000 000 kilometriä. Mutta vähän vajaa 800 000 pääsin, niin sitten se hajosi pihaan. Siihen loppui usko. Mutta aika pitkälle päästiin. Sellainen vanha romu, jolla ei paljon ajettu, se on jännittävä katsastaja. Mä menin katsastamaan sen, niin eiköhän kuule, ne laittoi semmoisen hirveän vikallista, että täällä on kaiken maailman nivelet ja nämä pitää vaihtaa ja nämä pitää vaihtaa. Ja tuli semmoinen iso lista korjattavaa. Sitten mä menin korjattavaksi se auto ja minä tuskailin niiden remonttimiesten kanssa ja taas piti mennä uudestaan katsastamaan, jälkitarkastamaan sitä pakettiautoa. Ja sitten mä ajoin sen sinne katsastushalliin ja vähän aikaa katsoi sitä. Ja se katsastusmies ajoi sen sivuun sen pakettiauton. Ja sitten se sanoi, että pitäisi tulla tänne konttoriin vähän juttelemaan. Tiedätkö, siinä kohtaa sellainen pohjalainen sisu alkoi nousemaan. Mä ajattelin, nyt mä löin nyrkillä pöytään ja sanoin, että keskeyttäkää tämä katsastus. Mä vein jonnekin toiselle asemalle, että mitä te ihmisiä kiusaatte. Mä olin niin kuin, että nyt menee hermo, että nyt mä räjähdän. Ja tiedätkö, mä menin ihan niin kuin vihaa kiukkuun. Semmoinen oikein, että kohta muuten mä annan tulla kaiken. Mä sanon kunnolla suoraan mulle katsastusmiehelle, että miten on asioiden laita. Ja kävelin sinne konttoriin ja menisin räjähtää sille katsastusmiehelle. Ja se sanoi ystävällisesti näin, että onneksi valtun miehen, kun sanoi, että katsotte, että mikä on tuo Gospel First, että onko muuten hyvänäköistä työtä, että he tässä kaverin kanssa ajattelivat, että se on katsastettu nyt talon puolesta, että me maksettiin se katsastus ja auto on nyt rekisteröity. Oi kiitos teille, että teettepä hyvää työtä. Ja sitten mua alkoi hävettää se, koska tiedätkö, mun sisäinen maailma oli ihan solmussa. Mä olin just menossa niin kuin räjähtää. Mä olisin räjähtää sinne katsastusmiehelle. Sitten se oli mulle noin mukava. Niin yhtäkkiä tiedätkö, jotakin tapahtui sisäisessä maailmassa. Mä sain kuulla sen Jumalan rakkauden kosketuksen jotakin uudella tavalla, joka yhtäkkiä murti kaikkea sitä sydämen kovuutta. Sain kosketuksen Jumalan rakkaudesta ja tein parannuksen siinä hetkessä, että ei hyvänen aika, että mulla on ollut aikamoiset mielenlinnakkeet ja elämä solmussa, että turhaan mä oon hermoillut. Ja mä tein parannusta, mä menin kauppaan ja ostin sixpackin limsaa ja mä kävelin sen rakennusmiesten luokse, että teettepä te hyvää työtä, tässä on teille vähän limsaa, että jaksatte rakennella tässä, että hyvältä näyttää tämä
tämä lopputulema tässä jo alkaa niin kuin valmistumaan asiat, että hyvää työtä. Ja sitten jutteli siinä jonkun aikaa ja päästiin vähän syvällisempään juttuun. Ja tiedätkö, se on sellainen pitkä tatuoitu, pitkätukkainen, sellainen kovanäköinen kaveri, niin hän oli hengellistä taustaa. Hän alkoi tilittää elämänsä. Ja mä ajattelin, hyvänen aika, että tämä kaveri on etsikkoajassa. Mä sanoin, että nyt pidät paussin, lakisääteinen kahvipaussi, että tuut meille, mä keitän sulle kahvit ja jutellaan vähän aikaa. Se tuli meille keittiö, mä keitin kahvit, istuttiin keittiön pöydän ääreen ja juteltiin vähän aikaa, että tuo kaveri on Jumalan vedossa, hänellä on etsikkoaika. Ja sitten kerroin hänelle uudestaan, että ei muuta kuin nyt, tiedätkö, että uudestaan Jeesuksen luokse, että avaa sydän, rukoillaan tässä. Mä julistan sulle sun synnyt anteeksi. Ja tiedätkö, tuo kaveri laittoi kädensä ristiin ja sai johdattaa hänen uskoon tulo rukoukseen. Mä että kiitos Jumalalle, miten yhtäkkiä asiat kääntyi ylös alas. Mutta kaikki alkoi siitä, kun mun hengelliset korvat avautui uudelleen, ikään kuin kuulemaan sen Jumalan rakkaudellisen äänen. Mulla oli itsellä semmoinen, tiedätkö, mielenlinnake ja suppee katse, että mä näin vaan ongelmia, että nuo vaan paukuttaa ja nuo katsastusmiehet vaan tekee kiusaa ja mulla oli ihan vääränlainen näköala elämään. Mutta yhtäkkiä kun Jumalan rakkaus pääsi koskettamaan sisäistä maailmaa, niin kaikki muuttui sillä hetkellä. Ja rukoilet, että Jumala saisi tehdä tämän ihmeen sinulle, että hän pääsisi koskettamaan sinun sisäistä maailmaa, että sun hengelliset korvat avautuisi ja ne huudeltaisiin puhtaaksi, että saisit kuulla Pyhän Hengen äänen ja että saisit lähteä ilolla tästä tilaisuudesta vapaana, lunastettuna Jumalan lapsena, koska Jeesuksen Kristuksen veri puhuu sinulle elämää, tulevaisuutta ja toivoa. Muista, että tämä on ilosanoma. Jumala niin rakasti sinua, että hän teki kaikkensa, että sinä pelastut. Hän teki kaikkensa, että sinulla olisi hyvä elämä. Hän teki kaikkensa, että sinä pääsisit eteenpäin. Ja evankeliumi, se julistaa valoa sinne, missä on pimeyttä. Se julistaa terveyttä sinne, missä on sairautta, eikö niin? Se julistaa iloa, tulevaisuutta ja toivoa sinne, missä on masennusta. Tämä on tosi ihmeellinen sanoma. Tämä sanoma muuttaa kaiken. Jeesus tuli antamaan iloöljyä masennuksen hengen sijaan. Hän tuli antamaan vapauden vangituille. Hän tuli avaamaan vankisellien ovet, kutsumaan meitä elämään. Ja tänään me saamme elää sen vuoksi, mitä Jeesus Kristus teki Golgatan ristillä. Ja oikein rukoilla, että nyt meidän korvat olisi auki ja me todella saataisiin kuulla evankeliumin ilosanovat tänään tuoreella tavalla. Täällä Matteuksen evankeliumissa, täällä sanotaan luvussa 11 ja 4, kun Johannes Kastaja lähettää opetuslapsia kysymään sinne Jeesukselta, että onko hän Messias vai pitääkö meidän odottaa vielä jotakin toista. Niin Jeesus vastasi ja sanoi heille, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä kuulette ja näette. Sokeat saavat näkönsä, rammat kävelevät, pitalliset puhdistuvat, kuurot kuulevat ja kuolleet herätetään ja köyhille julistetaan evankeliumia. Halleluja! Eikö ole ihmeellistä? Ja me jatketaan tätä työtä. Tänäänkin me julistetaan sen takia, että sokeat saavat nähdä. Sen takia, että kuurojen korvat avautuu. Että ihmeet ja merkit saavat seurata julistettua sanaa. Jumalan valtakunta pääsisi murtautumaan voimalla. Että me saisimme tuoreen kokemuksen Jumalan rakkaudesta. Raamatussa lukee tällä tavalla, että Jumala on rakkaus. Ja tämä muuttaa kaiken. Tämä muuttaa koko sanoman. Ajattele, jos siellä lukisi, että Jumala on mielipuolinen. Hän vaihtaa mielipidettään joka toinen päivä. Hän ei vaihda mielipidettään. Hän ei kutsumustaan kadu kenenkään kohdalla. Hän on rakkaus, puhdas rakkaus, joka antaa elämälle tarkoituksen. Jumala rakastaa sinua. Sinut on luotu Jumalan kuvaksi. Ja vaikka me ollaan rikkinäisiä, niin tänään saadaan eheytyä hänen lähellään. Saadaan tulla virvoittavien vesien äärelle, niin kuin Jesaja kirjoitti. Saadaan virvoittua, saadaan elää, saadaan mennä eteenpäin. Sen vuoksi, mitä Jeesus Kristus teki meidän puolestamme. Kenellä on korvat, se kuulkoon. Eikös kaikilla ole korvat auki? Ja eikö jokainen tänään vastaanota tämän sanoman, tulevaisuuden ja toivon sanoman. Ja noustaan kaikki yhdessä rukoilemaan ja vielä sen jälkeen sitten saadaan yhdessä ottaa ehtoollista.
Mutta tässä hetkessä oikein haluan kysyä, että jos tänään oikein haluat ottaa evankeliumin tuoreella tavalla vastaan, niin kohotat kätesi tässä hetkessä. Jos oikein haluat kuulla kirkkaasti se, mitä Jumalan sana sanoo, niin Herra, virvoittakoon sun sisäisen maailman. Ja rukoillaan tässä yhdessä. Ja tehdään semmoinen pieni yhteinen rukous, että jokainen rukoilee jonkun puolesta. Laske siinä kätesi sen ystävä olan päälle ja siunaa vieruskaveria, että saadaan kaikki yhdessä virvoittua ja rukoilla, että Jumalan pyhä henki saa oikein puhaltaa virvotuksen tuulta meidän keskuuteen. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että rakkauden sanoma, evankeliumi saa meidät toimivaksi. Herra, jos on ollut ikään kuin erroritila, ettei ole pystynyt toimimaan, niin tässä hetkessä rukoilen, että yliluonnollisesti sinun rakkautesi saa koskettaa jokaista, niin kuin roomalaiskirjeeseen 5:5 on kirjoitettu, että Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämiimme pyhän hengen kautta, niin Herra, tässä hetkessä vuodata sinun rakkautesi meidän sydämiimme, virvoita meidät elämään. Jos joku on syntiä tehnyt, niin tässä hetkessä Jeesus puhdista sinun kallisarvoisella verellä kaikesta synnistä, niin että tulee puhdas omatunto, niin että syttyy tulevaisuus ja toivo. Ja Herra, kosketa meidän sairaita kehojamme. Mitä tahansa särkyä ja sairautta tässä huoneessa on, niin Jeesus, laske sinä sinun lävistetyt kätesi. Ja Herra, paranna sairaan tässä hetkessä. Herra, sinä olet hyvä. Sinä kannoit ristille meidän kipumme, meidän sairautemme, meidän syntimme. Niin ihmeellinen on tämä evankeliumin ilosanoma. Ja anna sen koskettaa tässä hetkessä jokaista meistä. Jokaista, Herra. Kosketa sairaita, kosketa epätoivoisia. Herra, ne ketkä ovat mielen vankilassa, niin vapauta vankisellien ovet, Herra. Anna iloöljyä masennuksen hengen sijaan. Anna tulevaisuus ja toivo. Herra, anna meidän kuulla sinun äänesi, niin että me saadaan kulkea ennalta valmistetuissa hyvissä teoissa, että jokainen voi lähteä tästä kokouksesta muuttuneena. Herra, saaden kosketuksen tuoreesta, Jumala, sinun rakkauden virrastasi, niin että me tulemme eläväksi tässä hetkessä. Herra, rukoilen elämää. Rukoilen elämää tähän hetkeen, että elämä saa virrata, niin kuin sinä sanot, joka uskoo minun. Hänen sisimmästään on juokseva elämän veden virrat. Herra, juoksekoon nuo virrat tässä huoneessa, niin että me saamme iloita pelastuksesta. Niin että me saamme potkaista sielunvihollisen saatanan pois tästä tilaisuudesta ja kaikki sielunvihollisen valheet ja alaspainamiset, ja me saamme ottaa kiinni ilosanomasta, evankeliumista, että Jeesus, sinä kuolit meidän puolestamme, että me saisimme elää. Sinä sovitit meidän syntimme. Sinä riisuit sielunvihollisen kaikista aseista, synnistä ja häpeästä ja pelosta ja ahdistuksesta. Kaikki sielunvihollisen aseet on riisuttu pois ja me saamme olla vapaita tänään. Ei mitään syytöksiä, ei mitään pelkoa, vaan Herra, sinun rakkautesi, se karkoittaa kaiken pelon tästä huoneesta, kaiken pelon meidän elämistämme. Siunaa jokaista Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.